Niin, ja nyt sitten tultiin tähän mukataan paikkaan ja katsotaan kuinka homma lähtee tässä pelaamaan. Tämä on uusi mulle tietämätön paikka tämä on. Sadika! Ja täällähän on tosiaan niin kuin tämä systeemi sellainen, että se on niin kuin buffet-tyyppinen tämä homma, että täältä grillattavat otetaan täällä. Voi voi voi, täällä on kaikenlaisia herkkuja. Tässä onkin kauhia nälkä. Täällä on jos jotakin. On ja sitten on peräruokia ja täällä on vaikka makkaraa monenlaista. Voi voi voi. Joo, no. Siinä näette pöydässä, kuinka se mukataan toimii. Mutta palataan siihen vielä tarkemmin, kun saadaan tuo omaha pöytähän. Tämä on aika lähellä meitä loppuviimeksi, että tästä ei ole varmaan kuin 5 kilometriä meitä. Okei, mutta katsotaan, kuinka saadaan homma käyntiin.